Kamera. Hamsteri. Jaetaanko nyt syksyä? Ei se ole miellyttävä täällä. Kohta tuuli ulvoo ja sataa kylmää vettä, eikä vaan vettä vaan räntää. Raju tuuli pieksii harmaata lunta mustaan veteen. Peltikatot rämisevät ja ullakot huokaavat raskaasti. Kamera etääntyy niistä. Virus muuttuu lähes kuvaus. Kamera etääntyy niistä. Pysähtyy. Hamsteri tulee sieltä vasemmalta kuvaa. Valtava iso kala sylissä. On pikkasen yläkulmasta tästä sen tunnistaa avannut. Ja sitten me laskeudutaan näin, ne jäljet häviää siihen. Sitten me tavoitetaan se. Tämä Hamsterit romaani, mistä elokuva on tehty, niin se on Veikko Huovisen onnellisin romaani. Ja minun suosikkini Koirakynnen leikkaaja ja Havukaho-ajattelija ja tämä. Minusta se on kuitenkin semmoinen keidas inhimilliseen välittämiseen ja tietyllä tavalla pehmeämpiin arvoihin perustuvaa elämäntapaa kuvaava elokuva. Tämä on piru hauska. Kyllä nyt naurattaa vai mitä? Hamsterit-elokuvassa näyttelee oikeastaan semmoinen dream team tässä. Kun on kuvattu jonkun aikaa, niin huomannut, että tämä porukka niin ikään kuin tehty tämän tyyppiseen tarinaan. Hienoa heittäytymistä ja huumorin ymmärrystä. Tämän tyyppisen huumorin ymmärrystä, mitä tässä elokuvassa kaivataan, niin on löytynyt mainiosti. Tuo on linimetkiä jo valmiiksi. Tunnen, että selkä viini huutaa ohjenna. Franzenin kanssa työskennellessä voi aina olla varma, että hän pystyy muuntautumaan kulloiseksi hahmoksi. Tässä kun hän tehtiin tätä hamsterin hahmoa, niin mulla oli hänelle vain yksi tällainen referenssihenkilö, ja se oli Erik Tavasjärva. Ja sitten etsittiin siihen ympärille tämmöistä jotakin Besserwisser-tyyppistä hahmoa. En minä tappelekaan jaakokaisen hamsterin. Eikä hamsterinkaan tappele, hän väistelee hoidon, hän on rauhamiehiä. Elokuvamusiikkihan on ohjaajan vahvimpia aseita, sehän on. Me on Säveltäjä Mäkisen kanssa tehty yhteistyötä. Olisiko tämä nyt kahdeksas leffa, kun tehdään yhdessä. Mäkisen kanssa työskentelyssä me tehdään aina jokaista leffaa varten ihan oma musiikkinsa. Se ei ole sellaista yleistä elokuvamusiikkia. Mielestäni on aika hyvin onnistunut tässä Hamsterit-elokuvassa. Pitää nähdä kuva, siitähän se lähtee kaikki. Kohtausten sisällöstä. Mutta kyllä niissä kaikissa on jotain samaa mun mielestä. Ne on erilaisia ne leffat. Yksi ohje, kun mä annoin, että jos sinusta tuntuu, että et saa tehtyä riittävän yksinkertaisesti ja naivia, niin kato minun naama. Se toteuttaa sitä huumorikäsitystä, mikä Veikolla oli, että se ei ole mitään niin kuin hohotushuumoria, vaan se on semmoista pientä lempeätä hyrinää tuolla, semmoista huumorin virettä koko ajan, että se on. Kuinka kestän heidän kammoksuvat katseensa? Miten voin enää astua edes kauppaneidin eteen? Mulla on yksi weirdi idea. Joo. Se puhui sen enemmän niin kuin kähisemällä sillä joo tavalla. Tehdäänpä semmoinen. Ja, tässä on se. Joo. Silti se pieni aggressio tai mitä siellä nyt onkaan, niin mukana siinä. Yes. Kuinka kestän heidän kammuksuvat katseensa? Miten voin enää astua edes kauppaneiden eteen? Kuvauspaikalla on tosi iso merkitys, miten ne tehdään. Yllättävän paljon niitä löytyi oikeastaan kaikkia tosi helposti Tampereen lähiympäristöstä. Sieltä löytyi tätä erämaatakin ja iso suo ja kaikkea. Ja hiljaisuus. Harjoitellaan! Tamperehan on aivan loistava elokuvakaupunki. Täällä löytyy aikakerroksia eri vuosikymmeniltä. Löytyy Mukulakivikatuja ja sitten löytyy teollisuusympäristö, jotka on aika hienosti säilynyt ja työläiskortteli ja mitään ei jää puuttumaan. Meillä on tässä Teiskossa tämä hieno kartanokin, missä me kuvataan ja sellaista ei kyllä kovin monesta paikasta löydy. Kaikki on sujunut loistavasti. Me ollaan ikään kuin Huovisen Veikolla töissä tässä.
Kiitos. Kiitos.